Kun näet merkit taivaalla, hevosella valkealla saapuu kuningas. Kulta kruunut kuninkaalla, tuli silmät valtialla saapuu kuningas. Kantauljaat ratsut joukkojansa, aikaa juhlia nyt. Taivaalla hevosella valkealla saapuu kuningas. Kulta kruunut kuninkaalla, tuli silmät valtialla saapuu kuningas. Saapuu, saapuu, saapuu ratsullansa valkealla. Kuningastei kuningas ja herrain herra, saapuu ratsullansa voi. Voittajana herra, saapuu, saapuu, saapuu ratsullansa valkealla. Kuningasten kuningas ja herrain herra, saapuu ratsullansa voittajana herra. No niin, nyt on taas tupaseurojen aika ja sä oot oikein sydämellisesti tervetullut. Tänä iltana meillä on täällä tuttuun tapaan Puudil ja Petri musiikissa. Ja ensimmäistä kertaa meidän vieraanamme on Kari Saari-Kalle. Tervetuloa. Kiitos. Ja ennen kuin päästään alkuun, niin pidetään tässä rukoushetki ja pyydetään meidän taivaallista isäämme siunaamaan tämä meidän yhdessä olomme tänä iltana. Rakas Jeesus, kiitos, että me saan olla tässä avoimen taivaan alla. Herra, kiitos tästä hetkestä, että on saatu kokoontua yhteen sinun sanas äärelle ja laulujen äärelle. Ja Herra, oikein kohtaamaan sinua tänä iltana. Sinä, joka olet sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Sinä muuttumaton, elävä Jumala. Sinä, joka sanot siellä jo Moosekselle, sinä sanot, minä olen, minä olen. Tänä iltana sinä sama Jumala, olet täällä meidän keskellämme. Sinä olet ylistetty sinun pyhän nimes. Kiitos, että siunaat tämän illan. Kiitos, että siunaat ystävät siellä nettien äärellä. Kiitos, että siunaat meidän rukousaiheet. Siunaat meidän yhdessä olomme. Kiitos sinun läsnäolostasi. Herra, me saan ylistää sinua tänä päivänä, tänä iltahetkenä. Jeesuksen Kristuksen, meidän rakkaan vapahtajan nimessä. Kiitos siitä, että sinä et jäänyt sinne kesään. Sinä et jäänyt sinne taakse menneisiin, vaan Herra, sinä oot meidän kanssamme. Sinä oot jo meidän tulevaisuudessamme. Sinä, joka tiedät kaikki meidän päivämme. Sinä oot meidän kanssa jo siellä tulevaisuudessa. Minä olen, se on sinun nimesi, ylistetty sinun pyhä kaikkivaltias nimes Herra. Jeesuksen nimessä me jäähän sinun siunaavien kättesi alle. Aamen. Oikeastaan minulla ei ole kuin yksi sellainen pieni sanankohta tähän alkuun, ja mä haluan sen lukea, koska minua on puhutellut valtavasti tuo sana, minä olen teidän kanssanne, minä se olen. Me eletään semmoisessa ajassa tänä päivänä, että meidän elämässä tulee monenlaisia tilanteita, joihin me ei osata suhtautua, me ei osata varautua, me ei tiedä, että miten näissä tilanteissa pitäisi menetellä. Ja niin oli opetuslasten kohdallakin yksi sellainen tilanne, joka hämmensi heitä. He olivat päivän mittaan olleet Jeesuksen kanssa, ruokkineet siellä 5000 ihmistä. Herra oli siellä näyttänyt valtasuuruutensa, kuinka suuri hän on, kuinka voimallinen hän on. Ja oli tullut ilta ja Jeesus pyysi opetuslapsia, että lähtekää venheellä toiselle puolelle järveä. Minä lasken kansan luota. Ja hän teki niin, ja kun hän oli laskenut kansan luota, hän itse nousi sinne vuorelle rukoilemaan isän eteen, hiljentymään, ehkä vähän levähtämään. Opetuslapset lähtivät merelle.
Ja siellä kun he olivat matkalla, niin tuli myrsky. Voimakas myrskyaalto. He pelkäsivät henkensä puolesta, he pelkäsivät hukkuvansa. Ja Jeesus katseli sieltä, että siellä ne lapset menee. Hänen silmänsä valvoivat koko ajan sitä tilannetta, mikä siellä oli menossa. Ja kun ilta tuli ja oli yön hetket, Jeesus lähti sinne venheelle, jossa opetuslapset olivat suorastaan kauhussaan. Se on niin kuin tämä aika meillä tällä hetkellä, kuinka monien sydämiä täyttää pelko, kauhu, epätoivo. Herra, missä sinä oot? Jeesus, missä sinä oot? Tämä pelko täyttää meidän uskovienkin sydämiä. Sieltä tulee Jeesus ja opetuslapset niissä oudoissa hetkissä siellä pelon keskellä. He näkevät siellä, että siellä joku lähestyy ja he pelästyvät entistä enemmän. He huutavat, aave, aave. Mutta sitten he kuulevat tutun äänen, joka sanoo, älkää peljätkö, minä se olen. Ja Pietari sanoi Jeesukselle, Herra, jos se olet sinä, niin sano minulle, käske minun tulla sinun tykös vettä pitkin, sinun luokse sinne. Ja Jeesus sanoi, tule Pietari. Siinä hetkessä minä uskon näin, että Pietarin usko punnittiin. Astunko minä tuonne? Luotanko minä tuohon Jeesukseen? Astunko minä tuonne aaltoihin? Kantaako nuo aallot? Onko tuo lupaus, kun Herra sanoi, tule, tule Pietari. Kantaako se minua? Siinä punnittiin Pietarin usko. Siinä punnittiin Pietarin uskonnollisuus. Siinä punnittiin Pietarin sydämen tila. Ja Pietari astui laidan yli sinne aaltoihin, aallokkoon, aaltojen päälle. Ja hän lähti kävelemään. Lupaus kantoi. Jeesuksen sana kantoi. Pietari kävelee sitä vettä pitkin. Mutta sitten hän kääntää katseensa. Hän näkee ympärillään kaikki, mitä tapahtui ympärillä. Hän näki sen pimeyden siellä. Hän näki ne aallot. Hän näki ne myrskyt. Hän näki ne pärskeet. Hän kuuli ehkä toisten opetuslasten sanovan, Pietari, Pietari, kuinka sinä uskallat, Pietari? Ja silloin Pietarin tunsi, kuinka hän alkaa vajoamaan. Mutta jättikö Jeesus Pietaria? Ei. Ei, sieltä ojentuu rakas käsi, tuo käsi, joka oli siunannut, joka oli rohkaissut monia, joka oli jakanut leipää nälkäisille, joka oli siunannut lapsia, koskettanut sairaita, pyyhkinyt kyyneleitä pois monien kärsivien silmistä. Tuo käsi ojentuu Pietaria kohti. Ja tiedätkö ystävä, sinä joka tänä päivänä oot niin kuin Pietari, sä katselet ympärille, sä aaltoja, sä kuulet mitä sanotaan, mitä ihmiset puhuvat, sä kuulet ne pelon äänet, sä kuulet ne myrskyn pauhinat. Ja sinä tunnet, että sinä vajoat. Sinä vajoat. Voinko minä luottaa tähän Jumalan sanaan? Voinko minä uskoa siihen, että Jeesus sanoi, minä olen sinun kanssasi, älä pelkää, minä johdatan sinut yli näiden vaiheiden. Luotatko sinä? Hän on uskollinen. Hän sanoi, minä se olen. Minä rakastan sinua, minä kannan sinua, minä johdatan sinut yli tämän myrskyävän aallokon. Minä vien sinut kotirantaan. Eilen meillä oli tilaisuus tuolla Vimpelissä ja siellä mä tapasin nuoren mieshenkilön. Hän tuli juttelemaan ja sanoi, että mitä sinulle kuuluu? Siinä vaihdettiin kuulumisia. Ja sitten hän sanoi, että kuule, minulla on mennyt huonosti tässä välillä. Mä oon käynyt tosi syvällä, mutta Jeesus armahti ja nosti. Ja tänään minulla menee hyvin. Kuule, nämä Jeesuksen sanat kuuluu sinullekin. Minä nostan, älä pelkää. Minä johdatan sinua.
sinun päivistuloon muutoksia. Ystävä, sinä, joka käy tänä hetkenä näissä myrskyaallokoissa, näissä koettelemuksissa, joita tämä aika ihmisen elämään tuo, ihmiskunnassa myrskyää, aallot ja meri pauhaavat, ihmiset pelkäävät mikä maanpiiriä kohtaa, niin tiedätkö, on olemassa yksi sana, joka kuuluu sinulle tänä iltana. Minä olen sinun kanssasi joka päivä. Älä pelkää. Älä pelkää luottaa minuun. Älä pelkää uskoa minun sanani lupauksiin. Älä pelkää. Ja sinä, joka et Jeesusta tunne, anna se kätesi, ojenna se kätesi sieltä myrskyjen alta, sieltä aallokkojen alta Jeesuksen käteen. Hän nostaa sinut. Hän on uskollinen vapahtaja. Hän auttaa sinua ja hän johdattaa sinua elämäsi vaikeissa valinnoissa, joita sinä olet tekemässä tänä päivänä. Ystävä, sinä olet tekemässä vaikeita valintoja. Sinä olet tekemässä ratkaisuja. Ameli Shandai. Sinä olet tekemässä elämässäsi ratkaisuja, joissa sinä painit, sinä taistelet. Astunko minä tästä yleisestä purresta? Astunko minä täältä ihmisten mielipiteiden keskeltä? Astunko minä täältä näistä maailman äänistä? Astunko minä sinne Jeesuksen ääntä? Kuule, tule! Tule! Herra sanoo sinulle, tule! Hän kutsuu sinua tänään. Hän kutsuu sinua tänään. Älä pelkää ottaa sitä askelta sieltä. Uskon varassa astu Jumalan valtakuntaan. Ota vastaan pelastus Jeesuksessa Kristuksessa. Ja sä tuut näkemään, että hän kestää silloinkin. Hänen sanansa lupaukset on voimassa. Silloinkin, kun sun ympäriltäsi kaikki horjuu ja maahan sortuu, niin sana Herran, se kestää aina. Jumalan lupaukset, ne on lujat ja ne on varmat ja ne on taatut, ne on puhdistetut, koetellut lupaukset. Ja ne kerran Jeesus huusi siellä Kolkatan keskimmäisellä ristillä, kun hän täytti kaiken, hän huusi, se on täytetty. Se on täytetty. Sinunkin puolestasi kaikki on täytetty Kolkatalla. Jeesuksen nimessä. Saan siunata sinun ratkaisusi tänä iltana. Tule. Jeesus sanoo, minä se olen. Amen. Voima ei milloinkaan muutu,
Voita armosi, rakkaudesi, voimasi kirkkautesi. Vuodata henkesi päälle tämän, kosketa kansaa jonoa vaan. Osoita armosi, rakkaudesi, voimasi kirkkautesi. Puhalla Jumalan tuuli, puhalla päälle maan. Puhalla elämän henki, henkäys uudistavaan. Niin että kuivimmat luutin virkoavat elämään. Kadonneet hukkuvat sielut saisivat taas herätä puhallaan. Vuodata henkesi päälle tän maan, kosketa kansaa janoa vaan. Osoita armosi, rakkautesi, voimasi kirkkautesi. Puhalla Jumalan tuuli, puhalla päälle maan. Puhalla elämän henki, henkäys uudistavaan. Niin että kuivimmat luutkin virkoavat. Oikein hyvää iltaa minunkin puolesta. Eka kertaa täällä tupaseuroissa. Nostalginen tunnelma tulee, kun lapsuudesta saakka on tuttuja puitteita nämä tupaseurat tai tupakokoukset, kun niissä sai uskovan kodin poikana olla mukana. Minulla on sanan paikka tähän alkuun Johanneksen evankeliumista, sen 14. lukuja 27. Rauhan minä jätän teille, minun rauhani, sen minä annan teille. En minä anna teille niin kuin maailma antaa. Älköön teidän sydämenne olko levoton, älköönkä pelätkö. Leena puhui tässä aikaisemmin pelosta ja oikeastaan alkoi tuossa huvittamaan vähän, että sattupas kohdalle. Jeesus puhuu tässä omille opetuslapsilleen. Hän sanoo heille, että minun rauhani annan teille. En anna niin kuin maailma antaa, älköön teidän sydämenne olko levoton, älkökä pelätkö. Tämä aika on täynnä pelkoa. Joka puolelta me saamme viestejä eri puolilta maailmaa. On nälänhätää, on maanjäristyksiä, on tulipaloja ja on veden paisumuksia ja on koronaa, joka on kuin rutto tänä aikana. Mieleen nousi tuollainen asia, kun nuoruudessani muistan usein, kun näissä puhelinpylväissä, lyhtypylväissä oli tämmöinen iso, ja vieläkin niitä näkyy silloin tällöin, että teksti oli tämmöinen, että Jeesus tulee pian. Oletko valmis? Jeesus tulee pian. Ja kun Raamattua luemme ja tunnemme,
me ymmärrämme, että nämä ajan merkit, mitä viestiä me kuulemme tänä päivänä, ne puhuvat meille vahvaa kieltä siitä, että Jeesus on tulossa takaisin. Tämä valmiina olo jäi minua mietityttämään, kun monta kertaa me ihmiset ajattelemme sillä tavalla, että kun on uskoon tulosta kysymys ja ymmärrämme sen, että meidän tulisi tehdä tämä ratkaisu, niin usein kun keskustelee ihmisten kanssa, niin tulee tällainen asia esille, että verrataan toisiin ihmisiin itseämme. Ja voimme ajatella tällä tavalla, että emme me ole sen huonompia kuin tuo naapurikaan tuossa. Tietäisit, minkälainen kaveri siellä on. Ja me ajattelemme jotenkin sillä tavalla, että me voimme valmistaa itseämme jättämällä joitakin tapoja tai huonoja asioita elämästämme pois. Mutta tällä valmiudella ei lainkaan tarkoiteta sitä, milloin me olemme valmiina. Silloinko, kun meidät on lapsena ehkä kastettu ja meille on kerrottu, että kaikki on kunnossa. Tässä Johanneksen evankeliumin 16. luku 33 Jeesus puhuu opetuslapsilleen edelleen tällä tavalla. Tämän olen puhunut teille, että teillä olisi minussa rauha. Maailmassa teillä on ahdistus, mutta olkaa rohkeat. Minä olen voittanut maailman. Jeesus puhuu jäähyväispuhettaan opetuslapsille, jonka kanssa he on 3 vuotta kiertänyt. Ja opetuslapsilla on varmaan ehkä levoton olo ja turvaton olo. Jeesus on kulkenut heidän kanssaan, he ovat seuranneet häntä. Ja nyt Jeesus puhuu siitä, kuinka hän on lähdössä pois, menossa ristin kuolemaan. Ja opetuslapsisten sydän varmaan täyttyy tällaisella inhimillisellä pelolla. Jeesus rohkaisee heitä. Olkaa turvallisella mielellä. Minä olen voittanut maailman. Huomaatko, mitä Jeesus sanoi? Hän sanoi jo etukäteen sitä, mitä tulee tapahtumaan Golgatan keskimmäisellä ristillä, kun hän menee ristiin naulittamaksi. Häntä ei oteta henkeä, vaan hän antaa itse sen meidän syntiemme tähden. Tämä pelko on mielenkiintoinen asia. Tuossa joku aika sitten luin kertomusta, tai tosi tapausta, oli lentokapteenin tytär, joka oli isänsä matkalla lentokoneessa, ja tämä tytär nukkuu, pieni tytär nukkuu siellä koneessa, ja tämä kone joutuu tällaiseen trombiin tai myrskyyn, ja ehkä siellä salmat löi, ja hän herää tässä koneessa, kun kone heittelee. Ja hän huolestuu ja kysyy tältä matkustamon henkilökunnalta, että kuka ohjaa konetta nyt? Kuka on ohjaimissa? Niin hänelle sanotaan, että sinun isäsi ohjaa nyt konetta. Niin tämä pieni tytär kääntyy ja nukahtaa uudelleen. Hän luotti siihen, että kun isä on tämän koneen ohjaimissa, silloin ei voi tapahtua mitään onnettomuutta. Ja Jeesus vakuuttaa tässä myöskin omille opetuslapsilleen, että olkaa turvallisella mielellä, minä olen voittanut maailman. Englannissa ratatyöläiset löysivät joskus hautovan linnun pesän ja emon, joka hautoi siellä munia. Ja tämä pesä oli rakennettu sinne ratapölkkyjen väliin, missä junat kulki hirvittävällä nopeudella. Mutta tämä emo oli aivan rauhallinen siellä kaiken keskellä. Tämä puhuu meille siitä, minkälaisen rauhan, pieni väläys siitä, minkälaisen rauhan vain Jeesus Kristus voi antaa. Kun Jeesus sanoo, että en minä anna teille niin kuin maailma antaa, vaan minä annan oman rauhani. On jotenkin vaikea kuvitella tai kertoa ihmiselle, joka ei ole vielä Jeesusta omaan elämäänsä ottanut, minkälaisen rauhan saa sisimpäänsä, kun kaikki synnit ovat anteeksi annetut ja on tieto siitä, minne me lähdemme, kun me enää eräänä päivänä tämän maallisen majan tänne jätämme. Se on yliluonnollinen rauha. Ja jos tämän rauhan voisi siirtää, antaa niin kuin
esimakuuna ihmiselle, joka ei ole sisällä vielä tässä pelastuksessa, joka Jeesus Kristus on meille valmistanut, niin minä uskoisin, että hyvin moni välittömästi haluaisi ottaa Jeesuksen vastaan omaan elämänsä. Tämä maailma on täynnä rauhattomuutta. Jo profeetta Joel profetoi Jumalan suulla. Profeetat puhui Jumalan sanoja. Ja profeetta Joel sanoo 3:5 tällä tavalla. Minä annan näkyä merkkejä taivaalla, maan päällä, verta, tulta ja savupatsaita. Aurinko muuttuu pimeydeksi ja kuu vereksi, ennen kuin Herran päivä tulee, se suuri ja pelottava. Mutta jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Jumala puhui jo vanhan liiton aikana profeetan suulla siitä pelastuksesta, jonka Jeesus Kristus Golgatan keskimmäisellä ristillä tuli suorittamaan koko ihmiskunnan edestä. Ja tätä aikaisemmin hän puhuu hengen vuodatuksesta. Me elämme tätä aikaa vielä tällä hetkellä. Tämän jälkeen on tapahtuva, että minä vuodatan henkeni kaiken lihan päälle. Teidän poikanne ja tyttärenne ennustavat ja vanhuksenne näkevät unia, nuorukaisenne näkyjä. Myös palvelijoiden ja palvelijattarien päälle minä niinä päivinä vuodatan henkeni. Me olemme tässä pyhän hengen aikakaudessa ja Herra tahtoo täyttää oman kansasi. Sinä, joka olet uskosi ja ehkä sen usko elämäsi on jotenkin väljähtynyt ja tuntuu, että olet ollut kuivassa maassa. Tiedätkö, Herra tahtoo kastaa sinut pyhällä hengellä, täyttää tulellansa, että sinä voit lähteä kertomaan tästä viimeiseen sadon korjuuseen siitä, että Jeesus Kristus on sama tänään, eilen ja iankaikkisesti. Ja hän edelleen täyttää pyhällä hengellä, hän edelleen pelastaa sieluja, hän edelleen parantaa sairaita, hän on muuttumaton Jumala. Ja hän tahtoo kohdata. Käänny hänen puoleensa, hän tahtoo ilmestyä sinun elämässäsi. Jeesus sanoi tällä tavalla Johannes 14:14. Omasta takaisin palustaan, hän sanoi opetuslapsilleen tässä tällä tavalla. Johannes 14:1-4. Älköön teidän sydämenne olko levoton. Uskokaa Jumalaan, uskokaa myös minuun. Minun isäni kodissa on monta huonetta, ellei niin olisi, sanoisinko teille, että menen valmistamaan teille sijaa. Vaikka minä menenkin valmistamaan teille sijaa, tulen takaisin ja otan teidät luokseni, että tekin olisitte siellä, missä minä olen. Ja minne minä menen, tien sinne te tiedätte. Jeesus sanoi, että hän menee isän luo valmistamaan omillensa sijaa. Hän lupasi tulla takaisin. Hän tulee hakemaan oman kansansa. 5:7 samassa luvussa Tuomas sanoo sitten hänelle. Tuomas ei ollut vielä aivan tässä kartalla. Tuomas sanoi hänelle, Herra, me emme tiedä minne sinä menet. Kuinka me sitten voisimme tietää tien? Jeesus vastasi, minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan tule isän luo muuten kuin minun kauttani. Jos te tunnette minut, tulette tuntemaan myös minun isäni. Tästä lähtien te tunnette hänet ja olette nähneet hänet. Siis Jeesus vastasi, minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan tule isän luo muuten kuin minun kauttani. Monta kertaa, kun tuolla keskustelee ihmisten kanssa, niin kyllä Jumala niin kuin vielä hyväksytään ja ajatellaan, että kyllä se Jumala varmasti on luonut ja on niin kuin tämän kaiken takana. Mutta sitten kun käymme pidemmälle ja tulee puhe hänen pojastaan Jeesuksesta, niin keskustelu alkaa vaikeutua. Jeesuksen nimi on nimittäin semmoinen nimi, joka jakaa ihmiskuntaa. Ja Jeesus sanoo, Raamattu sanoo tällä tavalla, eikä ole pelastusta missä yhdessäkään ainoassa, sillä ei ole muuta nimeä taivaan alla annettu, missä ihminen voi pelastua. On Jeesus nimi.
Hän tuli tuomaan pelastuksen meille. Jumala Isä rakkaudessaan valmisti tämän pelastuksen jo ennen aikoja. Ja nyt on kysymys meidän kohdalta siitä, että haluammeko me, kelpaako meille tämä Jumalan pojan pelastus, jonka hän on meille lahjoittamassa. Tässä sanotaan sillä tavalla, Johannes 1 ja katsotaan siitä Johanneksen evankeliumin, tässä ollaan Johanneksen evankeliumissa näköjään koko ajan nyt, niin Johannes 1:11 ja 12. Hän tuli omaan maahansa, mutta hänen omansa eivät ottaneet häntä vastaan. Mutta kaikille, huomaatko, mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi oikeuden tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimensä. Kaikille. Toinen käännös sanoo, antoi oikeuden, toinen sanoo vallan, toinen sanoo voiman. Minä sanon, että voiman, vallan ja oikeuden. Joo, se on, mutta ehtona on se, että otamme hänet vastaan. Jeesus tuli, me tiedämme kaikki Jumalan sanasta, hän syntyi sinne juutalaisen kansan keskelle. Ja tässä Johannes kirjoittaa, kuinka hän tuli omaan maahansa, mutta hänen omansa eivät ottaneet häntä vastaan. Raamattu puhuu siitä, kuinka pelastus voi jäädä turhaksi. Turhaksi, jos emme me ota vastaan sitä armolahjaa, minkä Kristus Jeesus on valmistanut. Nikodemos tuli, ymmärsi, että Jeesus oli Jumalan poika ja hän tulee sitten yöllä Jeesuksen luo. Variseusten joukossa oli Nikodemus-niminen mies, yksi juutalaisten hallitusmiehistä. Hän tuli Jeesuksen luo yöllä ja sanoi hänelle, Rappi, me tiedämme, että sinä olet Jumalan lähettämä opettaja. Eihän kukaan voi tehdä niitä tunnustekoja, joita sinä teet, ellei Jumala ole hänen kanssaan. Jeesus vastasi hänelle, totisesti, totisesti, minä sanon sinulle, joka ei synny uudesti ylhäältä, se ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Joka ei synny uudesti ylhäältä, se ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Raamattu osoittaa hyvin selkeästi, että uskon ratkaisu on henkilökohtainen ratkaisu. Mitkään toimenpiteet, mitkään sellaiset uskonnolliset rituaalit eivät voi meille lahjoittaa pelastusta Kristuksessa Jeesuksessa. Ihmisen on käännyttävä, otettava vastaan se evankeliumin sana, mikä meille tarjotaan, uskossa vastaan ja tunnustettava Jeesus Kristus Herraksi. Raamatun mukaan silloin ihminen pelastuu. Mitkään välineet meille voi tätä lahjoittaa. Tuli tässä mieleen vain yhtenä päivänä tämmöinen ajatus, kun puhutaan tällaisesta räjähdyksestä, että tämä ihmiskunta ja ihminen olisi tapahtunut tämmöinen räjähdys, jonka seurauksena sitten alkoi kehittymään kaikenlaista elollista. Mutta minä ymmärrän kyllä sillä tavalla, että sen verran noita pommia on joskus käsitellyt, että kun räjähdys tapahtuu, niin siellä tulee vain tyhjää. Siellä räjähdys ei luo mitään uutta. Ja vanha sanalaskuhan sanoo tällä tavalla, että tyhjästä on paha nyhjästä. Joo, ei siitä synny mitään. Mutta kun sielunvihollinen käärme on eksyttänyt ihmiskunnan tällaisen valheen meidän keskellemme ja tätä opetetaan niin kuin tieteenä, jolla ei ole mitään todellista pohjaa. Raamattu sanoo, että alussa Jumala loi ja hän loi luomakunnan ja hän loi eläimet lajinsa mukaan. Ja sitten sanotaan, että ihmisen hän muovasi maan tomusta ja puhalsi hänen sieraimiinsa elämän hengen. Ja niin ihmisestä tuli elävä sielu. Mieheksi ja naiseksi hän hänet loi. Tämä on, ja tätä Jumalan sanan ilmoitusta vastaan tänä päivänä monella tapaa hyökätään. Mutta Jumalan sana on muuttumaton
ilmoitus meille. Ensimmäinen ihmispari lankesi syntiin ja ihmiskunta joutui eroon rakastavasta Jumalasta. Mutta niin Jumala on maailmaa rakastanut, sanoo Jumalan sana, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Jumalan tahto ei ole yhdenkään ihmisen kohdalla, että ihminen joutuisi tuhoon ja kadotukseen. Siksi hän rakkaudessaan valmisti pelastuksen antamalla oman ainut syntyisen poikansa uhriksi meidän syntiemme tähden. Tämä uhri, tämä lunastushinta puhuu sinun ja minun sielun arvosta. Kun me menemme kauppaan ja miehet varsinkin autokauppaan ja me ymmärrämme, että monenlaisia ja naiset ehkä sinne mekkokauppaan ja me ymmärrämme sen, että kun puhe laadukkaammasta autosta, jos on joku oikein huippumerkki, niin me ymmärrämme, että siellä on aivan toinen hintalappu kuin sitten jollakin vaatimattomammalla autolla. Ja naiset, kun menee Leninkin paikkaan, ne hypistelee ja kiertelee siellä ja kattelee niitä pukuja. Ja sitten he ymmärtävät sen, että joku on jostain ainutlaatuisesta materiaalista tehty puku. Niin se on aivan eri hintainen kuin joku sitten sellainen halpamateriaalista valmistettu. Nyt kun ihmiskuntaa lunastettiin, niin Jeesus Kristus on, hänen verensä on kallein hinta, mitä me voimme ymmärtää. Tämä lunastushinta puhuu sinun ja minun sielun arvosta. Ei ollut mitään kalliimpaa lunastusvälinettä, ei mitään suurempaa kuin ainut syntyisen pojan Jeesuksen Kristuksen veri, joka vuodatettiin sinun ja minun syntien tähden. Siksi on niin äärettömän tärkeää, että niin kauan kuin meillä järjenjuoksu vielä jollakin tavalla toimii, me ottaisimme tämän Jumalan sanan todesta niin kuin se on kirjoitettu. Hän tarjoaa tätä lahjaa ilmaiseksi meille. Ei tätä voi välittää sinulle eikä minulle mikään uskonnollinen rituaali, vaan meidän henkilökohtaisesti on tehtävä valinta. Kelpaako meille tämä Jeesuksen Kristuksen sovitustyö meidän edestämme? Kelpaako se meille? Silloin meidän kulkumme muuttuu. Raamattu osoittaa selkeästi sen, että on vain kaksi vaihtoehtoa. On taivas ja on helvetti. On kadotus olemassa, jota ei ole tarkoitettu alkuunkaan ihmistä varten, vaan se on valmistettu perkelettä ja hänen enkeleitään varten. Ihmistä varten sitä ei ole valmistettu. Ja joskus kuulee tällaisia ajatuksia, että kuinka Jumala voi olla niin julma, että hän tuomitsee ihmisen tällaiseen kadotukseen. Ei Jumalan tahto kenenkään ihmisen kohdalla ole tämä, vaan hän rakkaudessaan valmisti pelastuksen. Ja pyhän henkensä kautta hän nytkin, tänäkin iltana, kutsuu sinua, joka et vielä Jeesusta tunne, pelastukseen sisälle. Silloin sinun iankaikkisuus kohtalosi muuttuu kerralla. Jos sinä olet matkalla sinne päin, niin nyt sinun suuntasi muuttuu ylöspäin. Et ole matkalla enää alas, vaan olet matkalla ylös. Ja ainoastaan sen tähden, että sinulle kelpasi, otit vastaan tämän täysin valmiin pelastuslahjan, jonka Jumala armossaan valmisti sinulle ja minulle. Jumala on rakkaus. Hän on se todellinen rakkaus. Ihmiset, me monta kertaa puhumme rakkaudesta ja se on jotain sellaista tunteellista, joka perustuu siihen, että me vastavuoroisesti saamme hyväksyntää ja koemme niin kuin samalla tasolla sitä sellaista ansaintaa. Mutta Jumalan rakkaus, agapeen rakkaus on sitä, että hän valmisti vielä kun me olimme syntisiä, hän uhrasi ja maksoi tämän hinnan. Kun sinä menet sinne autokauppaan, niin sä odotat, kun sä lyöt rahat kouraan sinne autokauppialle, että sinä saat avaimet ja sinä saat lähteä sillä autolla liikkeelle. Nyt kun Jeesus Kristus uhrasi itsensä Golgatan ristillä, niin
Hän tiesi sen, että kaikki ihmiset eivät koskaan tule vastaan ottamaan sitä rakkauden lahjaa, minkä hän haluaa lahjoittaa jokaiselle. Siitä huolimatta hän maksoi. Raamattu sanoo, että hän sovitti koko maailman synnin. Koko maailman synnin. Tämä on jumalallisen rakkauden olemus. Se on pyyteetöntä itsensä uhraamista. Jeesus sanoi, että ei suurempaa voi rakkautta olla, kuin antaa henkensä toisen edestä. Jeesus Kristus Kolkatan keskimmäisellä ristillä suoritti tämän teon. Kelpaako, hyvä kuulija, sinulle tämä Jeesuksen sovitus- ja lunastustyö? Mä rukoilen sinun kanssasi siellä, joka olet kuulijana. Jos sinä tahdot tehdä tänä iltana tämän ratkaisun, niin sinä voit kääntyä siellä itse Jumalan puoleen ja pyytää, että Jeesus Kristus antaa sinun syntisi anteeksi. Sinä pyydät, että Jeesus tule minun sydämeeni asumaan. Jos tämä on totta, mitä tuo poika tuolla huutaa, niin Herra, minä tahdon kääntyä sinun puoleesi. Tule Jeesus, anna minun syntini anteeksi, anna minulle uusi elämä, ja sinä tulet kokemaan ja näkemään, kuinka sinun elämäsi muuttuu. Herra, kiitos siitä, että olet siunannut tämän meidän yhteisen illan. Herra, sinä näet jokaisen kuulijan, jokaisen katselijan. Herra, sinä tunnet meidän sydämemme, sinä tiedät meidän ajatuksemme jo kaukaa. Nyt, Herra, minä rukoilen, että nämä kuulijat ja katselijat, jotka tuolla ruutujen ääressä katsovat tätä ohjelmaa, Herra, että sinun henkesi, Pyhän Hengen voima, koskettaa heidän sydäntään. Ja Herra, tuo kuulija ja katselija, joka päättää sydämessään, Herra, mä tahdon ottaa sinut vastaan omaan elämääni. Minä tahdon saada syntini anteeksi. Minä tahdon saada uuden elämän. Herra, kiitos siitä, että sinä kosketat tätä kuulijaa, Herra. Sinä annat hänen kokea, kuinka hän saa ilon ja riemun uuden elämän sisimpään. Ja kiitos, Pyhä Henki, että sinä sinetöit hänen sydämensä, Herra. Hän on sinun omaisuutta tästä eteenpäin. Ja Herra, kiitos siitä, että sinä näet monet sairaat, jotka katselevat tätä ohjelmaa. Herra, kiitos siitä, että sinä olet suuri parantaja. Herra, sinä näet sydänsairaita, syöpäsairaita, diabeettista potevia ihmisiä, verenpainetautisia. Herra, kiitos siitä, että sinä säälit niin syntisiä, sairaita ihmisiä. Herra, että sinä laskit ja kätesi heidän päälle, sinä nuhtelit sairautta. Herra, sinä sanot, että sinä olet sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Herra, nyt minä rukoilen, että sinun Pyhä Henkesi voima lävistää nuo sairaat savimajat. Ja he saavat kokea, Herra, terveyden sinun haavoisi kautta. Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus, että siunaat jokaista kuulijaa. Herra, jos sinä olet uskossasi kylmentynyt, olet niin kuin loitontunut, uskoelämäsi on niin kuin kuivaa erämaata. Herra tahtoo ilmestyä sinun elämässäsi ja koskettaa sinun sisäistä maailmaasi tavalla, joka synnyttää ilon ja riemun sinun sisimmässäsi. Ja sinä saat kiittää Jeesusta siitä, että sinun kulkusi, sinun kumara asentosi, missä sinä olet kulkenut, sinä olet niin kuin taakkojen alla kulkenut. Herra, kiitos siitä, että nuo taakat otetaan tämä ystävän harteilta. Jeesuksen nimessä hän saa kokea täyden vapauden, Herra, ja käydä riemullisesti eteenpäin. Parempaa on edessäpäin. Jumalan siunausta sinun elämääsi. Aamen. Kuka on tuo voittamaton? Valtias, joka johtaa rauhaan. Kuka arvollinen on? Kirjan tuon nyt avaamaan. Ilo suuri on Sioni. Saa Davidin, siinä.
käänny lapseni Herran luo. Saatavuun häneltä sä vanhaan, Messiasi tulla suo. Rauhan tuo hän maailmaan, saavun luokseni. Kaikki valtias, vapahtaja maailmaan, rauhan ruhtinas. Hän on Messias, Jerusalemin, pyhä, pyhä, pyhä on poika Davidin. Halleluja, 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 täyden rauhan maailmassa. Halleluja, halleluja, halleluja. Shalom.